Moikka! Mä oon Matias ja kerron lyhyesti Taitonetin kuntoluokituksesta. Yritykset käyttää tietokoneita muutaman vuoden leasing-sopimuksella ja sen jälkeen ne tulee meille täysin tyhjennettynä. Meillä koneet puhdistetaan, huolletaan ja asennetaan uusin käyttöjärjestelmä ajureineen ja perusohjelmineen, että kone on täysin käyttövalmis. Meidän koneet on yritystasoa, eli tehty erityisen kestävistä materiaaleista niin että ne ei kulumalla hajoa. Mutta käytöstä riippuen pintoihin voi jäädä normaalia kulutusjälkeä. Kaikki käytetyt tietokoneet luokitellaan niiden kosmeettisen kunnon perusteella ja se vaikuttaa koneen hintaan. Kaikki koneet on siis huollettuja ja täysin toimivia, lukuun ottamatta kulunut kuntoluokan kannettavia, joissa lukee vikakohta tuotteen tiedoissa. Käytetyillä kannettavilla on neljä kuntoluokkaa. Erinomainen, hyvä, Kohtalainen ja kulunut. Erinomainen on lähes uudenveroinen ja näyttöpaneeliltaan virheetön. Hyvä on siisti käytetty, mutta siinä on normaalia kulumaa ja näytössä saattaa olla pieniä jälkiä, jotka ei näy, kun näyttö on päällä. Kohtalaisessa on reilummin kosmeettista jälkeä. Voi olla käytetympi näppäimistö, hankaumajälkiä näytössä tai käytetymmän näköinen kansi. Näissä voi olla myös hyvin pieniä vaaleita pisteitä näytössä. Kulunut kuntoluokasta löydät sitten koneet, joissa on esimerkiksi kolhu, naarmoa tai pahaa hankaumaa näytössä, selkeitä vaaleita pisteitä näytössä tai jokin liitin ei toimi. Tuotesivulla lukee aina lisätiedoissa yksilöitynä, mikä virhe kyseisessä koneessa on. Pöytäkoneissa on kolme kuntoluokkaa. Hyvä, kohtalainen ja kulunut. Pöytäkoneiden kuntoluokat on täysin kosmeettisia, eli kaikki komponentit toimii täysin. Kyse on vain rungossa olevista käytön jäljistä. Lähes kaikki pöytäkoneet kuuluu hyvää kuntoluokkaan. Näissä voi olla pientä hankaumaa, pieni maalivaurio tai lommoa, sellaista normaalia käytetyn tuotteen kulumaa, mutta ne on usein erittäin hyvässä kunnossa. Kohtalainen on selvästi käytetyn näköinen. Siinä on joko kolhua etupaneelissa, selkeää lommaa tai maalivauriota. Joskus harvoin on myös kulunut luokan pöytäkoneita, joissa on sitten pahoja lommoja, halkeamia tai puuttuu jokin esteettinen osa, mutta ovat täysin toimivia laitteita. Kuntoluokituksen avulla saat valittua todella siistin käytetyn tietokoneen tai säästää rahaa, jos käytönjäljet ei haittaa. Käyttöä vartenhan nämä on tehtykin. Jos kuntoluokista on vielä epäselvyyttä, meiltä voi aina kysyä lisää. Oikein kivaa viikkoa sulle ja me nähdään taas. Moikka!